Moi, mun nimi on Johanna Uittamo. Mä työskentelen suu- ja leukakirurgina HUSissa. Mun kollegan Aleksi Haapasen kanssa me vastaanotetaan päivittäin konsultaatioita hammaslääkäreiltä. Hammaslääkärit kysyy esimerkiksi, voiko hoitaa potilasta, jolla on osteoporoosilääkitys. Tai toisaalta, uskallanko käyttää ultraäänilaitetta potilaalle, jolla on tahdistin. Niinpä me Aleksin kanssa sitten pohdittiin, että näistä kysymyksistä saisi koottua kerrassaan mainion kurssin Apollonian jäsenille. Syntyi kootut konsultaatiot erikoissairaanhoidosta kysyttyä. Kurssi toteutetaan pechakuchana eli täsmätäräytyksenä. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että jokaisesta aiheesta on pieni 20 slaidin show, jonka jälkeen teillä, hyvät katsojat, on mahdollisuus esittää kysymyksiä. Te voitte siis kysyä kaiken, mikä aina on mieltä painanut, kuuma linja juuri teille hammaslääkäreille. Kurssilla käsitellään jo aikaisemmin mainittuja osteoporoosilääkityksiä ja tahdistinpotilaan hoitoa, mutta sen lisäksi myös, milloin hammaslääkärin olisi hyvä ottaa verikokeita potilaasta. Toisaalta, jos potilaalla on vuotoherkkyyttä lisäävä lääkitys, voinko hoitaa? Pohditaan myös sitä, milloin antibioottisuoja on tarpeen. Kurssi toteutetaan webinaarina, osallistuminen on helppoa ja yhden iltapäivän aikana saat melkoisen tietopläjäyksen. Tervetuloa!